hirveästi toi hius. Noin. Voidaanko aloittaa tän käynnissä? Voidaan. AHK maalivahti Janne Karvonen, 3. kesää lähet AHK Veräjän suurelle. Huomenna alkaa pelit, mitkä fiilikset? Kiitos toki, erittäin hyvät fiilikset. Just saavuttiin tänne pelipaikkakunnalle viettämään vähän joukkojen kesken hengenkohotusiltaa ja todella hyvät fiilikset tonne. Miten uskot tänä kesänä AHK-mahdollisuuksia? Siis kyllä meillä on hyvät mahdollisuudet ja ihan ehdottomasti. Kuten aina ennenkin. Kuten aina ennenkin ja lopputurnaukseen mennään, et isot pelit odottaa siellä ja kyllä meillä on vahva nippu taas, vaikka allekirjoittanut haastattelija, niin ei tänä vuonna vahvuudessa olekaan, mutta kapteeni Kokki on luonut vähän painetta, niin niitä lähdetään sitten Lunastamaan niitä odotuksia. lunastamaan odotuksia nimenomaan ja Näillä eteenpäin. näillä eteenpäin. Et hyvä. Tosi lyhyesti. Lyhyesti vaan. Tosi lyhyesti. AHK järkelemäinen pakki, numero 8, Markus Pappa Olveri. Pappa Olberg. Kyllä. Ujo posket, mitkä fiilikset? Huomenna mennään täysiä. Mitään väistämättä. Armoa ei anneta. Taas on AHK-joukkue vähän muuttunut ja muutoksia tullut ja vahvistuksia saatu. Miten uskot, että tämänvuotinen AHK pärjää Street Hockey karkeloissa? Rennoin mieli ja varmaan uudet kaverit on yhtään se huonompi mitä tähänkään asti. Että harmi, että coach ja manageri on poissa. Muuten kaikki ok. Tämän vuoden AHKsta on mainittu, että on historian pelirohkein joukkue. Allekirjoitatko tämän? Onko itse luomassa sitä positiivista tunnetta, että oli tilanne mikä hyvänsä, peli mikä hyvänsä, niin pelataan rohkeasti omilla vahvuuksilla, jotta siihen kirkkaimpaan tavoitteeseen päästään? Kaikki hoitaa oman tonttinsa ja pelaa omaa peliä. Hienoa olla tämmöisen joukkueen varakapteeni. Kiitos. Hyökkääjä Chris Pavel Lindström. Taas AHK on mukana ja Jälleen kerran. ja fiilikset erittäin korkealla taas. Kerro vähän, miten oma päiväsi on toistaiseksi mennyt. Päivä lähtenyt sillä, että on ollut Virossa ja kotiuduin Suomeen tuossa 7 aikaa. Ja samaten hypättiin karavaani kyytiin ja lähdettiin hakemaan täältä vauhtia. Nyt on vähintäänkin odottavainen mielipide. Minkälaiset odotukset tämän vuoden Street Hockey-turnauksessa? Tuossa aikaisemmin päivällä Kokki Hyvärinen mainosti, että olet kaikkien aikojen paras AHK:ssa pelannut pelaaja. Aikamoisia odotuksia kasataan miehen paineelle. Minkälaiset on omat odotuksesi? No joo, en kyllä ehkä ihan lähde allekirjoittaa mutta kaikki pitää yrittää antaa tässä näin. Ja kuten aikaisempi kaveri sanoi tuossa noin, että managerin saappaat on täytettävänä. En tiedä pystyykö ihan täysin korvaamaan, mutta uudet tulokkaat kuulostaa kyllä lupaavalta. Huomenna 4 peliä ja jaksaako Chris Lindström aina painaa? jaksaa pelaa. Ei tuu seinä vastaan. Mennäänkö näillä eteenpäin? Näillä mennään eteenpäin. Kiitos. Homma toimii.